No Minni tässä moi, tää on Minnin köökissä ykkönen. Tänään ajattelin tehdä japanilaisia örmänköppilettuja kautta mitä noin narsistilettuja kautta japanilaisia kaalilettuja, siis olisi tarkoitus jotenkin sotkea kasaan tai jotakin, en mä tiedä. Mä oon täällä siis ihan keräkaali, mulla on soijakastiketta, mulla on kananmunia, puolikas sipuli, josta on puolet laitettu leivän päälle. Tää alkaa tosi hyvin tää video. Ei se mitään. Muista vähän ahistaa vaihteeksi taas, vähän, jos on jähmeä, niin johtuu ihan siitä. Mutta yritän nyt parhaani mukaan saada videon tehtyä. Nakke tuossa laittaa siis kahvia etelleen just samanlainen. Joo, voisi ehkä aloittaa halkaisemaan tän kaalin. Jos tää jotenkin vittu onnistuu. Noksa auton mun mielestä saada kaalia halkea. Mitä tarvitsee miespoveria siis siihenkin. Ja mulla ei siis mitään käydä, millä mä meinaan tän niin oikeesti turjustaa tän kaalin. Saako sitä juustohöylällä. Sittenkin onnistuu mun nöyrikopasta nämä kädet vaan, että ei tästä tule mitään. Mietitkö sä onko rakas höylätä tän kaalin? Ja alat se juustohöylää sinne kulhoon. Näin se käy, kato nakittaa miestä vaan ihan vitusti. Niin. Peukkuja näkyy. Niin näkyykin. Pitäisikö mä ottaa toinen vielä lämpöllä itse asiassa? No se kutoselle. Mulla on täällä oivariinia ja rasvaa. Vähän rasvasta oivariinia. Tää on ihan uskomaton keksintö mun mielestä. Kyllä tää on vähän rasvaa ja oivariinia. Toivon, että tää ei kärryä tässä pannulla kauheasti. Teille tulee japanilaisia narsistilettuja. Uskokaa. Mä en tiedä mistä vitosta oikeaksi jotain vitun narsistilettuja. Narsistilettuja. Olkaa varovaisia, jos näette sieltä tätä lättyä, niin se on narsistilettu. Ihan, mutta ei se nyt tämmöistä narsistilettuja tässä saatana. Paljonko sitä kaalia täällä siis on? Ei ole läheskään tarpeeksi vielä. Vittu koskee tuolta. Keitti on siis yltä päätä kaalissa tällä hetkellä, mutta ei se mitään. En tiedä kuka saatana sen, kun meinaa siivota tämän jälkeen. Meinaa aina kun Naksu tekee leipiä, niin meidän kohdella on ihan jauhoissa ja kaikessa. En osaa sanoa sitten. En varmasti. Mutta yksi kaveri eilen sanoi vapissa mulle, että me ollaan mitä jotenkaan vitun niksapusseja käyttäviä sekopeita. Kai me sitten ollaan, mä luulisin näin ainakin. Ei riitä vieläkään. Lisää. Koitan höylästä, saatan höylää sen. Höylää niin vitusti. Ei saa videoita, kun tää on lapsia tarkoittu video, niin ei. Kuka meillä on mukavia. Sanotaan itse asiassa tälle mun ADHD-kutsukaverille, jonka eilen WhatsAppissa kiinnoittiin. Sanoin siellä, että tulkaa meillä, me ollaan mukavia, niin se sanoi, että niitä oottekin. Ihan kivasti sanottu oikeesti. Meidän rasva ei itse asiassa tahdo riittää millään. Itse asiassa mä luulen, että se pekarioimaan kohta. Revit ja laittaa tuon vitun liesatuotinsysteemiä päälle, kun se huutaa niin lujaa, ettei kuule mitään. Kerääpäs nyt rakas pökäläinen sieltä. Ymmärsit kaalin musa. Noniin, siinä mitä olit. Jos on rakas pökäläinen tuon sipulin, koetaan toimia nopeasti, koska toi oikeesti rupeaa kärryillä tai ei sitä aleta juustohöylää, kun pilkat se ihan veittänyt.
Sillä välillä mä voisin rikkoa tuolla kananmunaa. Ja se syy siihen, että mä nakitan naksua tätä kaalia höyläämään on se, että mun kädet oikeastaan toimii aika huonosti tällä hetkellä. Mä en siis pysty tosiaan edes vittu kirjoittaa kunnolla. Mä en säälikään mua nyt vitusta. Vittu se on tuo rasva oikeesti käyttää. On pakko ottaa se pois leveltä hetkeksi. Tää on Minnin katastrofikeittiössä 1. Tai jotakin, en mä tiedä. Mulla ei siis mitään kerroa itse asiassa miten nää pitää maustaa nää letut, mutta ei silläkään ole hirveästi ehkä väliä. Ehkä mulla tavoin vitustaa soijakastiketta. Saisinkaan mä tän vitun lenkin täältä pois, anteeksi mä kiroilen koko ajan. Vitun soijakastike saatu. Videon eivät ole suorastaan lapsille suunnittuja. Paitsi jotkut vitsi haisee hyvältä tää soijakastike oikeesti. Se on vitusti soijakastiketta, ei kiva. Ehkä tuolla taustalla siis pilkkoo tosiaan sipulia. Sitten voisi laittaa vähän vehnäjauhojakin sinne joukkoon. Tulee vitusti liikaa vehnäjauhoja, mutta ei saa täysin olla lusikkaa niin kolmas. Onko sä tuottajat sen? Ehkä se olisi paremmin sillä haarukkaan. Kokeillaan jos haarukka toimisi. Mä en siis tiedä paljonko näitä. Mulla ei siis tosiaan tässä mitään ohjetta tai mitään, mutta en tiedä yhtään mitä tästä tulee, mutta kokeillaan. Mä en oo itse asiassa eläissäni tainnut tehdä ensimmäisiäkään lettuja ikinä, että mulla ei ole mitään hajua mitä mä teen, mutta I have no idea what I'm doing, but it's going to be good. Näyttääks tää kauhean pahalta? Tätä itse asiassa näyttääkö vitun pahalta? No ne ei jopa erilaisia kaljoita. Jos ne sipulit. Tuolla ei oo. Laita sinne joukkoon. Okei. Nokka siis tietää, että mun kädet ei toimi kunnolla, niin siksi se ottelee mua koko ajan. Tai siksi, että se on vitun tossun ollut, niin siksi se ehkä ottelee mua. Ja sit sekoitat sen vaan ja sit se taisto valmista. Se ei tänäkään mun kortsilla vähän roskaa. Jos kukaan ei näe miten paskalla meidän keittiö on tosta. Mulla on tämmönen ihan pieni raastirauta, jonka mä sain isän vaimolta joskus. Siellä oli semmonen paketti, missä oli ihan paska veitsi. Ja sitten siellä oli jotain raastirauta ja jotain muutakin. Mun mielestä joku kuorema veitsi varmaan. Tää on ehkä vaan pieniä söpöjä paskin raastirauta ikinä. En oo siis kertaakaan sen käyttänyt. Sit vaan lusikoitse sinne pannulle. Tässä on lusikka jossakin tossa. Ei kun päätä tuolla lusikalla. Laita kaikkea käsuun. Sitten pitää tehdä lettuja. Sitten tasoittaa sen sinne pannuun. Okei. Miltä tuo lettu sun mielestä näyttää? Kuuliko? Miltä tuo lettu sun mielestä näyttää? Hyvä. Näyttääkö se oikeesti hyvältä sun mielestä? Oliko tää mun katastrofi-idea oikeesti tehdä pelaisia kaljoita? Mä ajattelin ihan kokeilla vaihteeksi sitä vähän erilaista. Niin sitten se vaan pitää antaa sinne paistoa jonkin aikaa. Siellä varmaan voi viihdyttää teitä vaikka tanssimalla hienosti. Meillä oli itse asiassa tuossa päivätanssit tuossa. Meillä oli kesäjuhlat tuossa torstaina. Meillä oli tanssit siellä. Mä jorasin siellä ihan onnessaan, vaikka se oli epämääräistä ryskimistä, mutta sieltä mä jorasin ihan onnessaan. Oli ihan vitu kiva oikeasti tanssia, oli niin ihana. Laita sitä loppuun ja paistetaan se kato erikseen sitten. Sitten kun se on paistunut se toinen. Nostetaan vähän isommalle, että se paistuu nopeammin. Täysillä vaan. Siellä väliin mä voin vaikka tanssia tuossa. Onko se on kanssa notkea kuin viivut?
Onko se on matkaa, kun se viivotiala on yli ranteeni auki? Onko se nyt innostunut? Jaapa, ja. Narssislettuja tulee vaan. Pussetaan nyt. Vittu tää röytäs mun suuhun. Niin se röytäs mun suuhun. Eikö hällä oikeesti? Nythän se pusutaan ihan tarpeeksi tähän. Ihan löytää. Pats. Silloin tässä vähän tyylin paniikkikohtausta ja vähän epätodennäköinen olo, mutta ei se mitään. En suosta taapamuksia. Mä koitan kääntää tätä fucking letöä tästä, että se kyrvättää. Musta tuntuu, että tää kyrvättää aika paljon. Ei se näyttää ihan hyvältä toiselta vaan. Kato. Eikö tuu kattoo mitä kaunis paistopinta tässä on? Hänellä oli erittäin kaunis paistopinta siis. Ei katso se kaunis paistopinta itse asiassa. Mä luulen, että se kyrvätti ihan kokonaan, mutta ei se kyrvättänytkään. Joo, näistäkin riittää ehkä yksilötty kummallekin, että aika vähissä meidän ruuat on tälläkin hetkellä, koska ollaan vitun köyhiä, mutta ei se mitään. Äiti itse asiassa laittoi meille 10, sillä mä pyysin 2 euroa, kun ollaan vitun köyhiä, että sais 2 euroa, että saatais vittu kaali ostettua. Sitä äiti on sanonut, että riittääkö 10? Mä ajattelin, joo, eikä se riitä. Vitikkarakas antaa mulle lautasen sieltä ystävällisesti. Okei, kyllä, kiitos. Mä pidä sitä lautasta siinä vieressä. Sen ton pitäisi tuolta puolella vielä paistua itse asiassa, mä luulisin näin. Ja mä saan sen käännettämään puolella. Vittu, nyt se mitään päällä. Mä luulisin täysin ehkä valmis. Se näyttää ainakin ihan valmiilta. Mä siis jotkut vitun japanilaiset rapeat kaaliletot noin. Just tähän vitun hetkuun se on menee, mutta itse asiassa ei olla rasvaa tähän toiseen lettuun, mutta ei se mitään. Vittu se on. Haluatko sä syödä sen vai syöks mä vai miten tehdään? Mä haluan syödä. Kaikki on tällaiset haukoherväisteet on paha. Vittu se on. Vaikeeta saada teoksi, tulee tunnu satuun. Noin. Ehkä mä tosta kettaan soppaan. Näin laatassa. Miten en tiedä rupeaa tässä olemaan verensokeri, kun ehkä itselläkin vähän matalalla, kun tullut syötyä niin huonosti tässä päivää. Tämä on tänään siis leipää syönyt, mutta tuntuu vähän heikosti tullut syötyä. Sulla on kuvaa vielä, kun nakki syötyä. Onko oikeesti hyvä? Onko ihan oikeesti? Okei, kiva. Mä nyt vielä. Mut joo, semmoinen Minnin Kyökki 1, niin palataan asiaan. Moi moi.